Hyvää päivän alkua, hyvät katsojamme. Kuvaruudussa on Omin silmin lähetys. Luterilainen kirkko Venäjällä juhlii tänä vuonna 400 vuotta. Ensimmäinen luterilainen kirkko perustettiin Venäjällä vuonna 1611. Stolbovan rauhan jälkeen vuonna 1617 suuri joukko savolaisia ja karjalaisia alkoi muuttaa Inkeriin, minkä vuoksi luterilaisuus alkoi levitä Inkerin maalla. Mainittakoon, että Inkerin maa on Luoteis-Venäjällä sijaitseva historiallinen alue, joka nykyisin kuuluu Pietarin ja Leningradin alueeseen. Vuonna 1703 Pietari Suuri valloitti Inkerin ja perusti Pietariin ensimmäisen ruotsalais-suomalaisen seurakunnan. Venäjän luterilaiseen kirkkoon kuuluu nykyisin 80 seurakuntaa ja sen hallinto sijaitsee Pietarissa Pyhän Marian kirkon yhteydessä. Omin silmin ohjelman vieraana on tänään Inkerikirkon piispa Aare Kuukauppi. Tervetuloa. Kiitos. Tämänkertaisen Karjalan vierailunne aikana tapahtui huomattava tapahtuma, että Kontupohjan diakoni Vadim Lysenko siunattiin papin tehtävään. Kontupohjan pastorin tehtävissä palveli Jorma Säde. Hän palveli 13 vuotta, mutta hän siirtyi eläkkeelle. Ja varmaan uuden papin tulo on suuri juhla, koska seurakunta ei jäänyt ilman pastoria. Eikö vain? Joo, kyllä Inkerin kirkko elää, kasvaa ja kehittyy. Ja yksi kehityksen ehto on, että paikalliset työntekijät ottavat vastuuta seurakunnan toiminnasta. Ja siitä syystä meillä on todella suuri ilo, että Vadim Lysenko, oma Karjalan rovastikunnan kasvatti, on ottanut valtuudet ja suostui tähän tehtävään, kirkkoherran tehtävään, ja kirkkoherran tehtävän kelpaa pappi. Ja hänet vihittiin papiksi ja se tapahtui täällä Petruskoissa. Luterilaisuus Venäjällä täyttää tänä vuonna 400 vuotta. Tämä on iso juhla ja 400 vuotta on suuri ja pitkä aika. Haltijat ovat vaihtuneet, tsaariajasta siirryttiin bolshevikkien aikaan ja kommunistien ajasta sitten demokratiaan, mutta Inkerin kirkko on toiminut kaikkina aikoina. Ja varmaan toiminta ei ole ollut helppoa. No, täytyy sanoa, että niin jokaisen kansan, joka on Venäjällä elänyt ja asunut ja toiminut, on ollut erilaisia historiallisia vaiheita. Samoin meidän kirkon kansalla ja Inkerin kirkolla on ollut kukoistusvuosia. Jälkeen vallankumouksen tuli suuria koettelemuksia ja kirkko tuhottiin. Ja vasta vuonna 1969 me saatiin lupaa juuri täällä Petruskoissa avata uusi kirkko. Se vaati kovaa taistelua ja kuitenkin se oli suuri voitto meille. Ja sitten myöhemmin jo perestroikan aikana, kun Venäjällä koitti täydellinen demokratia, niin meille palautettiin kirkon omaisuutta ja myös vanhoja kirkkoja, joita me saneerattiin ja tehtiin suuria remontteja ja kehitettiin ja kasvatettiin seurakuntia. Ja se on todella ilo, että vaikka oli vaikeat vuodet, mutta nyt me vietetään juhlaa, 400-vuotisjuhlaa, Inkerin kirkon juhlaa tällaisissa vapaissa oloissa. Että nyt on ilmestynyt laki, jonka presidentti on hyväksynyt, joka oikein lailla säätää, että valtio luovuttaa kirkolle kirkon omaisuutta. Ja ensimmäinen tällainen jo konkreettinen tapaus on toteutunut Pietarissa. Siellä on meidän vanha kirkko, joka vietti 200 vuotta. Se on jo juridisesti luovutettu kirkon omistukseen. Ei ainoastaan vain vuokralle, niin kuin tähän asti on tapahtunut, mutta on luovutettu Inkerin kirkon omistukseen. Se tarkoittaa, että me taas palaamme siihen aikaan, niin kuin oli joskus, että kirkolla on oma omaisuutta. Se on tärkeää ihan itsenäisyyden vuoksi, että kirkko tuntee omaa sellaista niin kuin vastuuta ja itsenäisyyttä
toimiessaan henkilöisellä reviirillä. No, Pyhän Marian kirkon vaiheet ovat olleet monimutkaiset ja Pyhän Marian kirkko vihittiin uudelleen käyttöön vuonna 2002 muistaakseni. Mitä toimintaa on Inkerin kirkolla ja varsinkin Pyhän Marian kirkolla, koska Pyhän Marian kirkko on Inkerin kirkon pääkirkko? Niin mitä toimintaa ihminen saa sieltä? No, seurakunnan toiminta yleensä pitäisi olla hyvin monipuolista. Seurakunnassa toimii Jumalan palvelukset erilaisissa muodoissa. Sitten nuorisotoimintaa, pyhäkoulutoimintaa, joka on lapsille tarkoitettu, on sosiaalista toimintaa, jota kirkossa sanotaan diakoniseksi toiminnaksi. Ja nämä kaikki on hyvin voimakkaasti kehittyneet Pyhässä Marian kirkossa, joka sijaitsee Pietarissa. Ja se on suuri ilo, että siellä on hyvin vahva nuorisotiimi, joka pitää hyvin kaunista sellaista pyhäkoulutyötä. Meillä on sellainen niin kuin työjako, että nuoret vastaa vielä nuoremmista. Ja nuorista on kasvanut vastuukantajia ja siellä on uusia nuoria pappeja viitty käyttöön ja minun mielestä on koettu suurta Jumalan siunausta. Inkerin kirkko on ollut pitkään aikaan niin kuin Inkerin suomalaisten kirkkona ja kielenä on ollut suomen kieli ja kirkko palveli sellaista tehtävää, että kirkon kautta ja kirkon avulla säilytettiin kieli ja kulttuuri, mutta ymmärsinkö oikein, että ollaan nyt siirtymässä tästä niin kuin sellaisesta kapeasta toiminnasta, että otetaan käyttöön myös venäjän kieli? No, täytyy sanoa, että jonkun verran tahallisesti, tai se oli tietynlainen sellainen tsaarin aikainen politiikka, että venäläiset rajoitettiin ortodoksikirkkoon, suomalaiset luterilaisen kirkkoon, saksalaiset myös luterilaisen kirkkoon tai katolisen kirkkoon. Ja sillä tavalla oli vähän keinotekoisesti niin kuin jaettu kirkkokunnat tällä niin kuin kansallisuuksien mukaan. Mutta se käytännössä se ei ole, jos voi sanoa, Kristuksen mielen mukaista. Että Kristuksen kirkko on kirkko, jolle ei ole mitään rajoja. Että se on evankeliumin kirkko ja kaikkialla, missä julistetaan evankeliumia, sitä julistetaan sillä kielellä, mitä jokainen kansalainen ymmärtää. Ja tänä päivänä meillä on sellainen oivallinen tilanne, että Venäjällä kaikki ymmärtää Venäjää. Ja se on erittäin hyvä mahdollisuus pitää jumalanpalveluksia, opetusta venäjän kielellä, jota me teemme, vaikka me halutaan myös säilyttää suomen kielen taitoakin. Meillä on 20 seurakuntaa sekä täällä Karjalassa että tuolla Inkerissä, Pietarin alueella ja Pietarissa ja jonkun verran jopa Siperiassa on seurakuntia, jossa käytetään suomen kieltä ja pidetään jumalanpalveluksia suomen kielellä, mutta yleinen niin käyttökieli on venäjä. Miten Inkerin kirkko tuntee itsensä ortodoksisen Venäjän ympäristössä? No, aika hyvin täytyy sanoa, että meillä on muodostuneet erittäin ystävälliset suhteet ortodoksikirkon johtajien kanssa ja yritetään myös, missä on mahdollista, kehittää ihan tällaisia ekumenisia suhteita. Kirkossa käytetään tällaista sanaa ekumeniset suhteet, kirkkojen väliset suhteet. Niin minä sanoisin, että ne on aika mukavat ja rakentavaiset. Miten te piispana voisitte luonnehtia nykyihmisten suhtautuminen uskoon? Ovatko aarteet muuttuneet? Miten ihmiset, tulevatko helposti ihmiset kirkkoon? Tärkeää on, että kirkko oivaltaa, että nuorille pitää ikään kuin järjestää tilaa. Että nuoret ei aina heti ymmärrä sellaista vakavaa Jumalan palvelusta. Sen menoa, sen tarkoitus, että nuorille pitää järjestää omia sellaisia heille tarkoitettua tapahtumia, heille tarkoitettua ohjelmaa, jossa on vähän vapaampi ilmapiiri ja nuoret saavat esiintyä vähän niin kuin rohkeammin ja vapaammin. Ja siihen tarkoituksen on erittäin hyvä, kun järjestetään nuorisoleiriä sanomaan.
että leirillä annetaan sekä opetusta että mahdollisuus myös nuorille aika rennosti käyttäytyä myös tietyissä raameissa kyllä. Niin se antaa hyvän mahdollisuuden, että nuoret oppii tuntemaan kirkon, että se ei ole mitenkään niin kuin sellainen jäykkä eikä vain mummojen kirkko. Että nuoret oppii tuntemaan, että kirkko voi olla heidän oma henkilöinen koti, jos heillä on hyvä olla. Erityisesti jos nuorilla tulee jotakin elämässä vaikeuksia, ja niitä on aina alkaen ihan teini-ikäisistä ja vähän isompin, niin aina on jotakin elämässä vastoinkäymisiä, niin on erittäin hyvä, että kirkossa on nuorisopappia, on nuoriso-ohjaajia, jotka ymmärtävät nuoria ja pystyvät heidän kanssa keskustelemaan heidän kielellä ja heidän tasolla. Ja minun mielestä tänä päivänä ainakin meidän kirkossa on erittäin hyvä mahdollisuus niin kuin nuorilla tulla mukaan ja päästä toimintaan ja toimia reippaammin ja nuorisotapojen mukaan, jos voi sanoa. Eli Inkerin kirkko pyrkii kulkemaan käsi kädessä nuorten kanssa. Kyllä, joo. Mutta kuitenkin Inkerin kirkko haluaa pysyä semmoisena, ehkä väärä sana sanoa, ortodoksisena luterilaisena kirkkona, koska verraten Suomen luterilaisuuteen, niin tietääkseni Inkerin kirkko ei esimerkiksi hyväksy naispappeutta. Miksi tämmöiset nykyaikaiset tendenssit eivät sovellu Inkerin kirkon toimintaan? No, voi olla se johtuu jonkun verran minun omasta sellaista tietynlaisesta näkemyksestä, mutta itse kuitenkin uskon ja jonkun verran toivonkin, että Venäjällä on oma sellainen kulttuuri-ilmapiiri, että Venäjällä monet asiat, mitkä on lännessä hyväksytty tai niistä ei paljon edes keskustella, hyväksytään, koska se on määrätty hallituksen puolesta tai joku sääntö määrää, niin tällä Venäjällä kuitenkin minun mielestä vaikuttaa myös ihan kirjallisuus ja sellainen henkilöisyys, mikä on niin kuin kulttuurin kautta tullut venäläisen sieluun. Ja siitä syystä sanomaan, jos te kyselette vaikkapa katulta jopa ihmisiltä, jotka ei kovin paljon ymmärrä uskon asioihin, monet sanoo, että he ei niin kuin mitenkään käsitä, miten nainen voisi palvella alttarissa. Että se on jotenkin niin kuin kuuluu venäläisen sielumaisemaan, jos voi sanoa, sellainen tietynlainen konservatiivisuus. Mutta minun mielestä se ei ole niinkään konservatiivisuus, se on sellainen niin kuin halu ottaa vastaan sen aidon Jumalan ilmoituksen ja tahdon. Ja minun mielestä se on erittäin terveellistä, koska me nähdään, että lännessä on paljon hyvää ja me mielellään pidetään yhteyksiä länteen ja kirkkoon päin, mutta siellä on paljon myös sellaista, mitä me täällä sanotaan, sellaista niin kuin mätä, jos voi sanoa vähän kärkevimmin, jota me emme halua hyväksyä. Ja mikä ihme, että tällainen niin kuin rakentavainen konservatiivisuus, tai me sanotaan sellaista niin kuin raamatulliseksi konservatiivisuudeksi, se vaikuttaa. Se niin kuin puree, se vaikuttaa ja se antaa sellaisen niin kuin ilmiön, että nuoret tulee uskoon, mikä on tärkeää, että jos ihminen haluaa niin kuin oikein tuntea Jumalan tahdon, niin Jumala johdattaa hänet elävään uskoon. Niin tämä tapahtuu vain siinä tapauksessa, jos me luotamme Jumalan sanaan ja se tulee meille läheiseksi meidän sydäntä. Ja Jumalan sanassa on sitten kaikki sanottu niin selkeäksi, että ei voi niin kuin olla erilaisia tulkintoja. Ne tulkinnat, joita on lännessä tuotu, ne on enemmän inhimillisiä tulkintoja, jotka ovat nousseet tasa-arvokysymyksenä. Että halutaan pakolla viedä tasa-arvoa myös kirkkoon, johon tasa-arvo sinänsä on hyvä asia, mutta se ei kaikkiin asioihin istu. Haluan nyt palata tähän 400-vuotisjuhlaan, jota vietetään tänä vuonna. Mitä tapahtumia on odotettavissa? No, meillä oli jo 2 tärkeää tapahtumaa tässä tammikuussa. Ensin oli tapahtuma tuolla Pyhässä Mariassa
oli järjestetty viranomaisille ja jos voi sanoa Venäjän ystäville erilaisilla tahoilla sekä virallisille että ystäville järjestetty sellainen vastaanotto. Meitä on pyydetty tulemaan kertomaan tästä 400-vuotisjuhlasta ja Inkerin kirkon historiasta nykypäivästä kertoa Suomessa ystäville. Turkuun mennään. Ja sitten on kesällä on laulujuhla on Skvoritsan kirkossa, joka tuntee Inkerin maata, niin tietää, Skvoritsassa on erittäin viehättävä, kaunis vanha kirkkorakennus ja se on korjattu ja siellä on erittäin hyvä iso kirkkosali ja siellä pidetään laulujuhla. Toisin se on kirkollista laulujuhlaa, mutta kuitenkin paljon ystäviä tulee ja täältä Karjalasta me myös kutsumme kaikkia tervetuloa Skvoritsaan. Se on lauantaina 11. päivä kesäkuuta ja sitten on 30. päivä heinäkuuta on pääjuhla Moloskovitsassa. Siellä on kirkkorauniot säilyneet. Kirkko on vanhin luterilainen kirkko, joka on säilynyt Venäjällä. Tosin se on huonossa kunnossa säilynyt vain seinät ilman kattoa ja tornikin on tuhottu, mutta silti kirkko on vaikuttava ja sen seinien ja sisällä me pidetään kesäjuhla. Toivottavasti tulee hyvä sää ja siellä sitten puhutaan ja kerrotaan ja lauletaan ja rukoillaan ja itketään ja myös iloitaan. Ja siinä on koko päivä ohjelmaa. Myös kaikille ystäville tervetuloa Moloskovitsaan. Se on lähellä, se on Hatsinasta vähän matkaa tuonne Estin rajalle päin. Ja sitten on niin päätös, juhlavuoden päätös on viikkoa ennen joulua. Lauantaina on sellainen myös kirkko, musiikin tai kuoro päivä, sellainen juhla, joulujuhla, mutta se on myös 400 vuoden juhlan merkeissä. Se tapahtuu Pyhässä Mariassa. Tervetuloa. Kiitoksia. Eli ohjelma on laaja. Aika. Haluaisin vielä tässä, kun käyttää tätä mahdollisuutta hyväksi ja kysyä, mitäs tämän Petroskoin luterilaisen kirkon rakentamisen kanssa, koska kaikki näkevät, että kirkko on pystyssä, mutta toimintaa siellä ei nähtävästi ole. Mm-hmm. Joo, se on meille myös ollut sellainen vähän kipeä asia, mutta se yksinkertaisesti se kirkko rakentamisen aikana tuli suunniteltua paljon kalliimmaksi, mitä me arveltiin. Mm-hmm. Meidän toivomus oli, että se suurin piirtein tulee maksamaan 1 miljoonaa euroa ja sen hinta tuli ainakin 1,5 kertaa enemmän, jos ei sitäkin enemmän. Ja nyt on jäänyt enää pihatyöt. Pihatyöt pitäisi saada kuntoon, muuten viranomaiset ei hyväksy sen vastaanottamista. Ja jos pihatyöt nyt ensi keväällä saadaan kuntoon, niin minä uskon, että me saadaan se virallinen vastaanotto suoritetuksi. Ja sen jälkeen me iloisesti riennämme sinne pitämään toimintaa. Uskon, että kaikki petroskoilaiset ja seurakuntalaiset odottavat tätä tapahtumaa. Sitä odotetaan ympäri maailmaa, jopa Amerikan asti, täytyy sanoa. Tämä kohte on erittäin kansainvälinen ja se on meillä myös suuri ilon aihe. Tämä on sellainen siltojen rakentaminen, tämä Petroskoin kirkko. Yli Atlantin, Kanadaan, Amerikan, Suomeen ja Ruotsin, kaikilta on tullut tukea ja apua. No sanotaan, että hiljaa hyvä tulee, että varmaankin tässä kohtaa ollaan voiton puolella. Aarre, te olette ollut Inkerikirkon piispana vuodesta 1995, eli kohta 16 vuotta. Ja uskon, että uskon asiassa ei voida puhua, että työ on saatu loppuun, mutta kuitenkin haluan kysyä, mihin pyritte vielä, kun olette tämän luterilaisen kirkon päähenkilönä nyt? Mitä pyrkimyksiä, mitä halutaan saada aikaan? No, kuulostaa ehkä sellaiseksi maalliseksi, mutta kirkon on aina mietittävä uusiutumista. Erityisesti ajatellen kirkon
koostumusta. Että kirkon ei koskaan saa vanhentua, sen pitää aina uusiutua. Toisin sanoen, että pitää kovasti tehdä työtä, että nuoret herää, lapset tulee kirkkoon ja se vaatii myös kirkon toiminnan tasoa aina nostaa, tehdä se paremmaksi ja viehättävämmäksi ja sisällöltään rikkaammaksi. Ja siitä syystä meillä on erittäin suuria haasteita, erityisesti kun ehkä kaikki tietävät, että hyvin paljon meidän kansalaisia, Inkerin kirkon jäseniä on muuttanut asumaan Suomeen. Me olemme hävittäneet paljon jäseniä ja siitä johtuu, että meidän pitää tehdä kovasti työtä, myös lähetystyötä tässä ympäröivässä maailmassa, että kirkko ei pienisi, vaan vahvistuisi päivä päivältä, uudistuisi. Teidän omassa perheessä on 4 lasta ja muistaakseni 3 poikaa. Niin 2 poikaa. 2 poikaa. Jatkavatko teidän pojat tätä teidän työtä? Mitä luulette? No, minullakin oli sellainen tietynlainen toive, että joku pojista lähtisi opiskelemaan, kun seminaaria on ihan 50 metrin päässä meidän kodista, ihan naapurissa. Mutta pojat hyvin selkeästi sanoivat, että he palvelevat kirkkoa muulla tavalla. He on rakennusalalla hyviä eksperttejä, he osaa hyvin rakentaa ja he sanoivat, että he mieluummin palvelevat kirkkoa rakentamalla. Mutta erityisesti nuorin tytär on aktiivisesti seurakunnan toiminnassa. Hän soittaa pianoa ja heillä on muodostunut sellainen nuorten lauluryhmä ja soittoryhmä ja hän siinä soittaa pianoa ja nuorisolaulu näitä veisuja ja nuorten jumalanpalvelusta hän myös ohjaa tai musisoi siinä jumalanpalveluksessa. Niin siinä mielessä jonkun verran tytär täyttää sitä aukkoa, jota pojat eivät valitettavasti halunneet täyttää. Mutta on aina mahdollisuus, että joskus vanhempana joku ehkä pojista innostuikin lukemaan teologiaa tai vaikkapa se on täytyy sanoa, että se on aika suuri kynnys lähteä saarnaamaan muille. Siinä vaatii tietynlaista sisäistä rohkeutta. Siitä syystä minä en halua pakottaa poikia, koska se ei ole jokaiselle antautuva. Te tulitte piispan tehtävään silloin, kun Inkerin kirkko varmaan kärsi semmoista rakentautumisvaihetta. Varmaan työ on ollut vaikeaa. Onko nyt helpompi? No, minä olen piispana ihan viikko sitten, täytyy 15 vuotta, kun olen piispana. Mutta onneksi minulla oli sellainen vaihe, että minä olin 3 vuotta edellisen piispan apulaisena. Tavallaan kantanut hänen salkkua ja osallistunut kaikkiin kokouksiin hänen vieressä, ollut hänellä tulkina, koska hän oli Suomen kansalainen. Ja olen saanut oppia, hän oli kokenut jo 70 vanhempi mies, jolla oli suurta kokemusta. Ja minä sain 3 vuoden aikana hyvää koulua häneltä. Ja siitä syystä minulle jonkun verran kertyi sekä kokemusta että oppimista, vaikka täytyy sanoa, että mikä tahansa nykypäivän johtaminen vaatii hermoja, vaatii aikaa, vaatii sellaista paneutumista ja sitoutumista ja uhrautumista, jos voi sanoa, niin tämä kirkon asiassa on kaksinkerroin, kun siinä sekä hallinnollista puolta pitää oppia ja myös tällaista henkilöstä hallintoa ja tietynlaista henkilöstä opastusta, kirkollista opastusta, kun on alaisina noin 100 pappia, 80 seurakuntaa, joita pitää kiertää ja kauemmat seurakunnat, kaikista kaukaisin seurakunta on Chitassa, Ulan-Udessa ja Chitassa. Ja se vaatii aikaa ja se vaatii jotenkin voimia. Totta kai. Mutta kiitos Herralle. Tähän asti Herra on hoitanut. Aarre, te olette syntyisin Karjalasta ja uskon, että nyt
petruskoilaiset ja karjalaiset seuraavat tätä meidän Omin silmin lähetystä, niin haluaisin pyytää teitä sanomaan muutamaa toivotus karjalaisille. Minä haluaisin sanoa karjalaisille, että rakastakaa omaa maata, Karjalaa. Tämä on ihana, viehättävä, hyvin rikas, kaunis maisemiltaan ja kaunis näköalaltaan maa. Ja kun itse olen täällä syntynyt ja joskus joudun käymään täällä, niin aina ihailen Karjalan luontoa. Ja vaikka täällä ehkä ei ole helppoa elää, vaatii yrittämistä, vaatii voimia, mutta rakastakaa omaa maata ja omaa Karjalaa. Ja rakastaminen myös tarkoittaa, että myös me rakennamme Karjalaa omalla taidolla, omalla rehellisellä työllä ja tällaisella keskinäisellä sovulla. Että minä toivotan kaikille karjalaisille ja kaikille asukkaille, jotka tänne ovat kotiutuneet, että Jumalan siunausta ja onnistumista ja kaikkia menestystä. Kiitos teille, Aarre, kun löysitte aikaa ja tulitte meidän Omin silmin lähetykseen. Haluan toivottaa teille terveyttä, jaksamista, voimia ja menestystä tässä teidän hyvin tärkeässä ja myös vaikeassa tehtävässä. Kiitoksia. Kaikki jakaa Herran kanssa.